alapussi, yläpussissa lukee ylä. Siellä yläpussissa lukee ylä. Joo, yläpussi on alimmaisena. Tänne järjestyksessä. Sai. Hyvin merkattu. Tässä on tollanen. Kipo tarvitaanko? Itse se ei tarvitaisi. No. Tää kaveri on harjoittanut tätä toukkua. Tää on siis oikeesti. Siinä on kuivia hanskoja, jos joku haluaa hanskat. Tai siis kumihanskat, jos joku haluaa. Onko sulla jotain muovipusseja näille märille? Tässä. Nämä. Vai onko se nää jalkaa? Ei, kun ne tulee just siinä. Täällä on näitä sormikkaita. Joo. Ei kukaan muu haluu noita kumihanskoja, niin mä otan ne itselleni. Nimihän on se, että tää ryhmä toimii. Laita. Laita sen päälle. Onko sulla takkissa? Kaikki se on siellä yläkassissa. Se oli ennätys. 8.09.